Me ollaan oltu perhekuntoutuksessa aikanaan ja mä sain sieltä ihan tosi hyvät avut elämään. Mä ajattelen, että mulla on itselläni ollut tosi rankka lapsuus ja siellä otettiin mun mielestä tosi hyvin huomioon se mun menneisyys ja sitten se, että miten se vaikuttaa meidän perheeseen, miten se vaikuttaa muhun ihmisenä ja mun käyttäytymiseen. Ja siellä otettiin mun mielestä tosi kattavasti huomioon koko perhe niin kuin kokonaisuutena sekä sit myös kaikki perheenjäsenet yksilöinä. Perhekuntoutuksen jälkeen mä olin aivan takki tyhjänä, kaikkeni antaneena, mut oli hyvä fiilis siitä. Ja mä kävin varmaan vuoden vielä pään sisälläni niin kuin sellaista prosessointia siitä, että mitä mä olin ymmärtänyt ja oppinut siellä perhekuntoutuksessa, että se jatkui se kuntoutus myös sen kuntoutuksen päättymisen jälkeen niin kuin mun mielessä. Ja se oli sellainen tukitoimi, mikä sitten lopulta oli se auttava ja sen jälkeen me ei olla tarvittu enää mitään. Nykyään mä oon sitten asiakkaasta kumppanihankkeessa kehittäjäkokemusasiantuntijana. Et sen jälkeen kun me päästiin pois tuolta kuntoutuksesta, niin oli alkamassa hanke ja mua pyydettiin siihen kouluttautumaan kokemuskumppaniksi. Mutta mä koin, että mä tarvin vähän hengähdystaukoa niin kuin koko lastensuojelun kontekstista. Enkä jaksanut pohtia enää mitään siihen liittyvää enempää. Sitten suurin piirtein vuoden päästä, niin muistaakseni perhekuntoutuksesta työntekijä pisti viestiä, että nyt olisi alkamassa koulutus ja lähdin siihen. Ja sen kautta sitten hain tätä paikkaa, kun se tuli avoimeksi. Me ollaan työskennelty Marian perheen kanssa. Mä oon silloin ollut perheterapeutin roolissa ja Satu on ollut perhevalmentajan roolissa. Vaikka meidän yhteistyöstä on jo vuosia, niin mä muistan, että me ollaan paljon ruokailtu yhdessä. Ja me varmaan sitä silloin jo vähän videoitiin, mikä oli aika uutta varmaan sekä itselle että perheelle. Et videoitiin niitä ruokailuja ja sitten katsottiin niitä nauhoja ja ihmeteltiin, että mitä siinä tapahtuu. Tehtiin paljon kyllä yhdessä ja paljon olen tietysti tavannut Marian perheen lapsia. Et silloin kun Maria tuli tänne töihin, niin me vähän mietittiin sitä tavallaan semmoista epäreilua jotenkin asetelmaa, että me tiedettiin Mariasta tosi paljon, mutta Maria ei tiennyt meistä juuri mitään, että sitä jotenkin yhdessä pohdittiin, että miten se kaikkeen niin kuin vaikuttaa ja sitten joissain vapaa-ajan tilanteissa vähän kerrottiinkin enemmän myös meistä ja meidän perheistä. Jotenkin heti muistui semmoinen mieleen, että aikoinaan kun me ollaan Maria ja perhe lähetetty kotiin, niin me ollaan lähetetty heidät jo sillai hyvillä mielin. Ei millään, että suurella huolella, että mahtaako he pärjätä, vaan oli semmoinen olo, että kyllä he pärjää. Tehtiin vielä joitakin jälkikäyntejä siellä ja tiedettiin, että elämä menee eteenpäin. Ja sitten jotenkin kun Maria tähän tuli, niin tietty vähän semmoinen omakin joku ylpeyden tunne sieltä nousi, että hei vitsi, että minä olen työskentellyt hänen kanssaan ja hän on jotenkin noin edennyt ja saanut elämän kohille ja on saanut olla siinä pienenä palasena mukana. Maria on ollut meidän arviointi- ja kehittämispäivissä mukana. Sitten hän on ollut meidän perheiden neuvotteluissa mukana. Tällä hetkellä meillä on myös tämmöistä juttutupatoimintaa vanhemmille. Ja sitten jos meillä on jotain esimerkiksi pihatapahtumia niin pihalla, niin voi olla kokemuskumppanit niissä mukana. Tämä työ on ollut tosi kivaa ja mä ajattelen, että mulla on paljon annettavaa siksi, että mä tiedän mitä on olla perhekuntoutuksessa asiakkaana ja ylipäänsä lastensuojelussa olla asiakkaana. Ja mä ajattelen, että tässä työssä parasta on se, kun pääsee tapaamaan niitä perhekuntoutuksessa olevia vanhempia ja juttelemaan heidän kanssaan ja luomaan heille sitä toivoa, että he pystyvät
ja jaksaa kyllä tämän perhekuntoutuksen.